hei taas. Mielelläni jaan tässä toisen semmoisen herkullisen ja vapauttavan opetuksen niin kuin Jumalan sanasta, Jumalan periaatteesta. Jakaaksemme niin kuin Jumalan tuntemusta tässä niin kuin Jumalan sanaan perustuvien opetuksien kautta. Raamatusta, Jumalan sanasta elämä lähtee, Jeesuksesta elämä lähtee. Jeesushan on lihaksi tullut Jumalan sana. Älä koskaan aliarvioi Raamattua, äläkä halveksu, vaan etsi siitä Raamatun avulla Jeesus ja varma turva sun elämääsi. Niin nyt mä puhun tällä kertaa mä luen jälleen mun kirjasta, jossa on paljon näitä hyviä Jumalan sanan opetuksia. Hyviä, kyllä, koska Jumalan sana on hyvää ja kun sieltä olen saanut ammentaa, niin se on niin kuin enimmäkseen sitä hyvää sitten. Voi siinä olla jotakin Petri Huovilan omiakin semmoisia lisäyksiä, mutta ajattelisin, että aika lailla terveitä oppeja olen pystynyt löytämään Jumalan sanasta. Nyt tämä puheenaihe on siis tavallisen elämän vanhurskaus. Tässä on ilosanomaa sulle. Tämä artikkeli, tämä puhe nyt tässä, nimeltään tavallisen elämän vanhurskaus. Se julistaa meille ilosanomaa siitä, että sun tavallinen arkielämäsi voi olla Jumalan mielen mukaista ja se voi ilahduttaa Jumalaa ja myöskin lähimmäistäsi toivon mukaan. Raamattu puhuu Jumalan teoista, jotka ovat kaikki hämmästyttäviä. Jumalan teot voivat olla huomiota herättäviä ihmeitä, esimerkiksi sairaan parantuminen tai vaikka ihmisen vapautuminen päihteistä. Toisaalta silmänsä auki saanut ihminen hämmästelee päivittäin arkielämäni pieniä ihmeitä. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Se hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa, niin kuin lauletaan lastenlaulussa. Meillä voi syntyä paineita kristityn elämässämme siitä, jos merkillisiä Jumalan ihmeitä ei suurelti tapahdukaan elämässämme. Oma uskoon tulokin on kenties saattanut olla kokemuksena vaatimaton tai jopa huomaamaton asia, ja se voi aiheuttaa epäilyksiä oman pelastumisenkin suhteen. Kuitenkin on suuremmoista tiedostaa se, että kohdallamme ei ole ratkaisevaa se, kuinka paljon meillä on uskoa, vaan ratkaisevaa on se, mihin tai keneen meidän uskomme kohdistuu. Raamattu julistaa yksinkertaisesti, että se, joka katsoo Jeesukseen, hän pelastuu. Hienoin esimerkki tästä on 4. Mooseksen kirjan luvun 21 tapahtumat, joihin Jeesus itsekin viittasi meille niin rakkaassa Johanneksen evankeliumin 3. luvussa. Luepa sieltä Johannes 3, 14-16. Muistathan katsella välillä noita tapahtumia ja niiden antamaa opetusta, siis sitä erämaa tapahtuman opetusta, johon Jeesus viittasi itse. Jeesus uskoi sen koko elämän tulisi kirkastaa Jumalaa. Luukas 1:75 toteaa, että meidän on tarkoitus vapahdettuina vihollistemme kädestä pelkäämättä palvella häntä pyhyydessä ja vanhurskaudessa hänen edessään kaikkina elinpäivinämme. Toisin sanoen, meidän osamme on palvella Herramme hyvällä mielellä ja ilolla sekä pyhinä että arkena. Arki kattaa kaiken: kotielämän, perhesuhteet, naapuruussuhteet, ruokailut, kaupassa käynnit, työmme, suhteemme työkavereihin ynnä muuta. Herran palvelus on koko elämämme antamista isäntämme ja rakkaan mestarimme palvelukseen. Arjessamme suuri osa siitä on lähimmäistemme palvelua. Olethan tullut ajatelleeksi, että vapahtajamme Jumalan poika Jeesus eli elämänsä enimmäkseen normaalia elämää.
Noin 30 vuotta hän oli osa tavallista perhe- ja työelämää Nasaretin kylässä ja sen ympäristössä. Hän teki rakentajan töitä, hän söi ja seurusteli ihan niin kuin kuka tahansa Nasaretin asukas. Hän kävi jopa käymälässä ihmisen lailla. Mutta tavallisissa inhimillisissä puuhissaankin hän oli kaikessa pyhä, virheetön ja täydellinen ihminen, joka täytti Jumalan vanhurskauden vaatimukset. Tuolta ajalta meillä ei kuitenkaan ole muistiin kirjoitettuja kertomuksia Jeesuksen elämästä. Ainut mikä meillä on hänen syntymänsä liittyvät tapahtumat ja hänen vierailunsa Jerusalemin pääsiäisjuhlilla hänen ollessaan 12-vuotias. Tosin Luukas kertoo meille evankeliumissaan Jeesuksella olleen tapana käydä sapattina synagogan kokoontumisissa Luukas 4:16. Ajatellaan, että maailman vapahtaja eli 30 vuotta elämästään erittäin tavallista juutalaisen elämää. Sen ajatteleminen rohkaisee varmaan meitäkin. Toiseksi, kun luemme apostolien tekoja ja kertomuksia sinne tallennetuista Jumalan ihmetteoista, emme aina tule ajatelleeksi, että se kirja kertoo noin 20 vuoden tapahtumista. Paljon merkillisiä ihmeitä tapahtui, totta kai paljon enemmänkin mitä kirjaan on kirjoitettu, mutta siitä mitä kaikkea tapahtui ihmeiden välimaastossa, siitä meille ei ole kerrottu juuri mitään. Arkielämä näyttää olleen siihenkin aikaan tavallista ihmiselämää, eikä siinä ollut mitään erityistä uutisoitavaa välttämättä. Psalmi 23 jae 3 sanoo näin. Hän virvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Ihanaa näin. Hebrean kieli avaa jaetta mielenkiintoisesti. Sen mukaan mennään näin. Hän palauttaa tai eheyttää minun sieluni. Hän johtaa minua vanhurskauden ympyröissä tai vanhurskauden piirissä, magal hebreaksi, nimensä tähden. Yleensä raamatut kääntävät tässä tämän sanan magal tieksi tai poluksi. Niin kuin meidän perinteinen raamattumme sanoi, hän jo ohjaa minut oikealle tielle. Yleensä raamatut kääntävät sanan magal tie tai polku, mutta sanan magal ensisijainen merkitys hebreassa on ympärys. Ilmaisu näyttäisi puhuvan siis enemmänkin siitä, että Jumalan ihminen elää elämäänsä Jumalan vanhurskauden elämänsääntöjen sisäpuolella, Jumalan tahtoa ja hänen asettamiaan rajoja rikkomatta. Ihminen pysyy 10 käskyn säännöstön sisäpuolella. Hän kunnioittaa Jumalaa ja vanhempiaan, hän erottaa lepopäivän muista, hän ei tee huorin, ei valehtele, ei tapa, ei himoitse, ei kadehdi. Toisaalta ilmaisuun hän johtaa minua vanhurskauden ympärystä myöten voisi ajatella tarkoittavan sitä, että elämämme ikään kuin pyörii kehää. Monillahan meistä useimmat asiat toistuvat päivästä toiseen suurin piirtein samanlaisina, jopa kyllästyttävän samanlaisina. Herätys kello 7, aamuhartaus ja aamupala, töihin kello 8, taas samoja töitä, kotiin kello 16, ruokapöytään, juttelut perheen kanssa, ehkä ulkoilua, ehkä harrastuksia, ehkä lueskelemista, ehkä television katselua, iltapala, iltarukous ja nukkumaan. Tylsääkö? Herran palvelemistako? Eiköhän siis pidetä mielessä, että kaikki elämä, töineen ja tehtävineen, nautintoineen ja haasteineen, on Jumalan lahjaa meille. Arkinenkin elämä on hyvän Jumalan luoma. Kaikessa arkisessa ja pienessä voimme osoittautua Jumalan palvelijoiksi, ei ainoastaan suurteoissa. Uskonnolliset juutalaiset siunaavat Herraa aina vessassa käytyäänkin ja kiittävät ruumiin toiminnoista. Mekin voimme tietoisesti omasta puolestamme erottaa pienen elämämme Herralle ja tehdä koko meidän tavallisesta elämästämme 24/7 pyhää elämää, Jumalalle erotettua elämää. Rutiinien ei siten tarvitse, eivätkä ne saa tappaa hengen elämää meissä. Ne voivat suojellakin sitä.
Säännölliset rukoushetket, sanan tutkiminen päivittäin ja seurakuntayhteydestä kiinni pitäminen voivat tuntua rutiininomaisilta velvollisuuksilta, mutta ne suojelevat meidät uskossa, toivossa ja rakkaudessa Jeesukseen ja lähimmäisiimme. Niin kuin Jeesuksestakin sanotaan, että hän meni tapansa mukaan sapattina synagogaan, johon jo viittasin. Vaikka sanan selitys synagogassa ei ehkä ollut kovin karismaattista, niin uskollisesti Jeesus osallistui paikallisen uskonyhteisön elämään. Ollaan siis hereillä. Kesken rutiininomaisen Jumalan palveluksemme voimme päästä kokemaan Jumalan ilmestymisen aivan niin kuin Sakarias, Johannes Kastajan isä. Ollessaan temppelissä toimittamassa omaa osuuttaan tavanomaisessa pappispalveluksessa, niin kuin Luukas kertoo. Hän sai kokea enkeli-ilmestyksen ja hän pääsi osalliseksi suuremmoisista Jumalan teoista, niin kuin Luukas kertoo. Paavalikin muistuttaa meitä, kaikki mitä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa, Kolossalaiskirja 3:17. Eikös tämä ollut ilosanomaa? Saa elää niin kuin normaalia elämää, kun elää hurskaasti Jumalan tahdon tiellä kulkien ja arkisissa asioissa. Palvellen lähimmäistä kotona ja seurakunnassa ja naapurustossa ja sillä viisiin. Tehden töitensä ja ynnä muuta. Aamen.